Eikö takkaa, paina selkää, käypä tänne, emme pelkää. Oothan meille vanha tuttu, puhkalakki, karvanuttu. Täällä on myöskin kiltit lapset, kirkas silmä, silko hosket. Lapset! Lapset ja hapset. Hei, oikein hyvää päivää ja tervetuloa Kaupunki TV:n joulushowhun. Täällä on Fanni ja Emmi, moi. Hei, meillä on katettuna teille oikein mukava, tiukka puoltuntinen. Meillä on muun muassa pipariraatia tulossa, Laajasalon opiston legendaarisen ruokatelin parhaita paloja, joulun säätä ja joulun parhaita TV-vinkkejä. Yes, meillä on myös täällä meidän oma housebändi, Single Bells. Heille pienet. Kiitos, kiitos. Sitten meillä on semmoinen kisa käynnissä tuolla Kaupunki TV:n Instagramissa, voi käydä kommentoimassa, että kuinka monta kertaa sä näet Timo Pukin tässä ruudussa. Ja sille oikein vastanneelle, niin niiden kesken arvataan voittajalle yllätyspalkinto. Woo! Yes. Nyt me mennään katsomaan, mitä meidän ihanat koulutoverit Jalo ja Jere sai aikaan, kun ne lähti luistelemaan. Niin, sellaisia radiolaiset. Sitten maistellaan pipareita. Pipariraadin paikka. Me ollaan käyty ostamassa täältä tämmönen kiva, iloinen valikoima pipareita. Mm-hmm. Ja nyt me testataan Emmin kanssa, että mitkä näistä on kaikkein parhaimman makuisia. Ensimmäisenä meillä on täällä Annas pepparkaakkornoa maistettavana. Sitten on tämmönen taloudellisempi vaihtoehto, K-City Marketista ostettu K-piparkakku ja nalaktoosittomia. Sitten on tämmösiä kuorrutettuja. Satumaista, leipää ja leivonnaista, mansikanmakuinen tähtipipari, pepparkaakamme juurikuismaakka. Okei, aloitetaan tämä maistelu. Ensiksi otetaan näitä. Nämä on tämmösiä aika uhuita ja aika rapsakoita muistaakseni. Mm-hmm. Hyvä tämmönen rapsakka suutuntuma. Nämä on hyviä kyllä. Maistuu hyvin kardemumma. On, se on tosi vahva. Kyllä. Mut hyvä. Näitten päälle kun laittaa vähän juustoa ja hilloa, niin se on äijät. Se on semmos kunnon hifistelyä. Joo, näissä on kiva jälkimakukin. Mm-hmm. Maistetaan seuraavaksi tuota taloudellista vaihtoehtoa. Nää on selkeästi vähän paksumpia. Toivotaan, että nää ei oo semmosia löllyköitä, koska ne löllykät ei oo hyviä. Niistä ei tykkää kukaan. Jos joku tykkää niistä, niin sä oot väärässä. On rapee. Vähän liian kova. Vähän liian kova jopa. Mm. Maistuu ehkä vähän köyhyys näissä. Mut ei oo löllyköitä tosiaan, se on ihan hyvä. Ei oo ihan yhtä makeita kuin nää. Sitten nää mansikan näköset. Tämmönen Paavo Pesusenen Patrick näköinen. Joo. Vähän esanssinen haju tässä ennen kuin maistaa. Tosin mä maistan jo. aika makea. Mut ihan hyvä. Mä ei niin paha kuin mä ajattelin. Ei ollenkaan niin paha. Joo. Tääkin menee kyllä jatkoon. Kyllä. Mut onks meillä kuitenkin nyt selvä voittaa tässä? No siis, meillähän piti olla tässä vielä Emmin mummin tekemiä pipareita. Itse tehtyjä. Mutta tuotannollisista syistä me ei nyt saatu niitä paikalle. Mä uskallan sanoa, että maistamatta ne olisi ollut parhaita. Ne olisi voittanut kyllä. Tästä valikoimasta paras, varmaan aika selkeä. Anna mennä. Anna pepparkaakkoon! Jee, nää oli parhaita. Joo, ne voitti kyllä. No niin, nyt kun ollaan jatkettu tässä ruokateemassa, tai siis jatketaan siinä edelleen. Laajasalon opiston ruokatili on ilahduttanut meitä kaikkia syksyn aikana Instagramissa. Se on kerännyt jo huimat 100 seuraajaa. Katsotaan vähän syksyn parasta satoa. Aika
lähetys on päällä jo. Hei, tervetuloa takaisin Kaupunki TV:n joulushowhun. Täällä Fanni ja Emmi edelleen teitä viihdyttämässä. Seuraavaksi me kerrotaan teille vähän joulun säästä, koska me tiedän, että se kaikki jännittää. Mitä se Pekka Pouta on luvannut? Pekka Pouta sanoi, että luultavasti tulee valkoinen joulu, mutta sitten ne Ylen tyypit sanoi, että ei välttämättä tulekaan, että mä en tiedä ketä uskoa, mutta mä haluaisin uskoa Pekkaa. No, usko mua tässä, koska mulla on tosi tarkkaa tietoa nytten täältä löytynyt. Siis lauantaina, eli aatonaattona 23. päivä, niin silloin on tulossa lumisade koko maahan, tai siis ainakin Helsinkiin. Ja nyt jännitetään sitten, kun se on about siinä nollassa se lämpötila, että pysyykö se siellä maassa vai sulaako se pois. Jouluaattona, eli sunnuntaina, tosiaan on sitten scorchio luvattu, eli aurinkoista säätä. Sannin mielestä scorchio on espanjaksi aurinko, mutta me luulemme, että se ei ole. Se on varmaan sol, mutta scorchio aina sanotaan siinä yhdessä, en mä tiedä. Mut nyt vedetään espanjaksi. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. En mä laulaa. Joo, tämä vähän. Vaihti nää sanat. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Kaikki mukana siellä kotona. Feliz Navidad, prospero año y felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Se oli siinä, kiitos. Ai hyvä, hyvä, että se loppuu. Yes. Hei, seuraavaksi me ollaan jätetty tonne koulun ruokalan eteen tällainen joulutervehdyskannu, johon kaikki meidän oppilaat ja koulun henkilökunta on saanut toivottaa joulutervehdyksiä kaikille rakkaimmilleen ystävilleen, parhaille kavereilleen ja koirille. Ja nyt me luetaan niitä. Harutaan ensimmäinen. Rakas Emmi, kiitos, että saatiin rukalla punkkaa teidän mökissä. Oot best. Kiitos. Hyvää joulua, memmipöppänät. Sydän, sydän, sydän. Hei, terkkuja Vilmalle ja Denisalle kauhukakaroille. Rakkautta ja pusuja, terveinen sinsalainen ihailija. Tergui Mikolle, terveisin kokispukki. Hei, hyvää joulua ja hyvää uutta vuotta, terveisin Salla. Ihanaa joulua silloin, kun ei ole koulua, tuntematon. Hauska värssi. No oli, tosi hauska. Rauhaa ja rakkautta ihan jokaiselle. Terveisin Ronttu. Kiitos Nätöjen opeille, että olette jaksaneet opettaa meitä. Janne ja Eero, olette huippuja. Hyvää joulua, sydän, sydän. Te kadutte tätä, T-radio. Eikä kaduta, tää on luoksi hyvä. Tää on ryöstö, T-Sara. Tää on herrasmies liiga, muut voi painua. Terveisiä urheilutoimittajille ja Erikalle. Hyvää joulua ja raikasta uutta vuotta kaikille pupuille ja alkoholille. Hei, laita tänne. Luetaan nämä loput vielä lähetyksen lopussa. Ja sitten mennäänkin katsomaan, minkälaista oli tuolla Seurasaaren joulupolulla. Meidän toimittaja Senni Rissanen kävi siellä vähän kuvailemassa. Helsingin Seurasaaressa järjestettiin 10. joulukuuta perinteinen joulupolkutapahtuma. Tämä oli 22. kerta, kun joulupolku järjestettiin. No, tämä on tällainen niin kuin hyvän tekeväisyys tai sellaisen niin kuin vapaaehtoisten voimin niin kuin tosi pitkään jo järjestetty tämä tapahtuma. Tämä on varmaan tällainen, halutaan vähän perheille tällaista yhteistä mukavaa aikaa ja joulumieltä. Ja tämä on niin kuin tosi ihana. Nyt kun olen toista vuotta täällä ollut, niin täällä on niin kuin tosi kiva. Tässä se joulu alkaa. Tapahtuma houkutteli paikalle paljon ihmisiä ja etenkin lapsiperheitä. Mitä olet nähnyt tänään täällä joulupolulla? Kaikkea kivaa. Odotatko joulua? Joo. Entä mikä on parasta joulussa? Lahjat. Mä oon nähnyt joulupukin. Odotatko joulua? Joo. Mikä on parasta joulussa? Saada lahjoja. Mitä sä oot nähnyt täällä joulupolulla tänään? Ainakin joulupukin, joulumuorin ja sitten jotain muuta. Odotatko joulua? Joo, tosi innolla. Mikä on parasta joulussa? No se, kun ollaan yhdessä ja sitten tehdään jotain jouluruokia ja mennään
sytyttää kynttilöitä ja tällaisia. Tervetuloa takaisin! Kaupunki TV-jouluspesiaaliin. Emmi ja Fanni täällä edelleen. Moi. Hei, seuraavaksi otetaan vähän noita joulun TV-vinkkejä. Eli jos perhe ahdistaa jouluna, jos joulu ylipäätään ahdistaa jouluna, tai jos vaikka toi ankee sää ahdistaa jouluna, niin TV:tä saa aina katsoa. Se on hyvä tapa myös lähteä pakoon noita jouluvalmisteluja. Mutta tämä ensimmäinen TV-vinkki on kyllä aika joulunen. Nimittäin joulurauhan julistus tulee kello 11.55 TV1:ltä. Se kuuluu katsoa. Kaikki, kattokaa sinne. Kyllä. Sitten joulupukin kuuma linja alkaa kello 8.00. Se jatkuu johonkin 11, siellä on ihania lapsia, kattokaa ihmeessä. Ja niin, ihania lapsia, joo. Sitten se lumiukko piirretty, sehän kuuluu monilla siihen perinteeseen, että se täytyy aina nähdä. Niin jos ei jaksa katsoa sitä koko joulupukin kuumaa linjaa siitä alusta asti, niin se lumiukko alkaa kello 11.30 ja toivotaan, että se ei tänä vuonna ole se suomenkielinen versio, koska se oli viime vuonna ja se oli tosi outo. Joo, ei hyvä, ei hyvä. Se oli weird. Joo. Leffoja, lasten leffoja tulee kakkosella Niko Lentäjän poika kello 15.12, tarkka TV2, ja sitä ennen tulee Röllin sydän kello 13.54, kriittinen. Samu Sirkan joulutervehdys tulee TV3:lta kello 19.10 ja sen jälkeen tulee kello 21.20 Piin elämä, joka on tosi hyvä elokuva. Et mä ainakin itse aion rauhoittua ja katsoa sen sitten illalla. Kannattaa katsoa. Sitten 4:lta tulee hirveästi lastenleffoja, sieltä tulee Toy Story 3 kello 11.30, sitten tulee Frozen 17.30 ja Napapiiri 2 tulee 19.30. Kyllä. Supilla on vähän pettymys toi niiden joulutarjonta. No. Siellä on vaan Ninja Warrior maratonia. Mä oon vähän pettynyt. Ninja Warrior sit ei kuulu jouluun mun mielestä. Munkaan mielestä. Joo. Hei, siskon pedillä on kans joku jouluspesiaali, eikö? Joo, se tulee, olisiko ollut 21.45, kakkoselta tai ykköseltä. En ihan varma. Yleltä joka tapauksessa. Joo. Jostain sieltä. Sit Avalla tulee todella upeita Christmas-spesiaalit, ne kaikki vissiin, niin kello 18.05 alkaen. Ja tästä hei, Single and the Bells, take it over girls! Hei melu tässä, joku voi tulla ikkunan taa, joulupukki matkaan jo käy. Nyt nimikirjaan merkitänsä, tumma vai kiltti ajatelkaas, joulupukki matkaan jo käy. Jo käy! Noi. Tosi hyvä. Hei, luetaan nytten tähän loppuun vielä nämä kaikki loput Laajasalon opiston oppilaiden ja henkilökunnan terveiset. Joo, ja mun mikki ei toimi, niin mä käytän tätä, mutta tästä lähtee. Terkkuja kaikille söpöille, kiitos. Syökää paljon piparia ja paljon ruokaa, glögiä, joulu on kerran vuodessa vaan. Se on totta. Joulustot pitää ottaa kaikki ilo irti. Tomppa on luonnon kaunis, terveisin minkit. PS, hyvää joulua! Toivotan omasta puolestani kaikille katsojille ja varsinkin veljelleni ja hänen perheelleen hyvää joulua. Olet tärkeä broidi, JP. Ihana viesti. Hei, tää on tosi herkkä. Make, mulla on kova ikävä jo. Terveisin Vili harjoittelusta, sydän. Oh. Terveisiä Timpalle, oot ihku työkaveri ja kaveri, sydän, Eeriko. Sara, maksa velat. Laura ja Anni, ahkerat harkkatyöläiset. Hyvää joulua. Hikketiin miss you. Vegeruoka Vex. Huutomerkki. Terveisin tiedätte kyllä. Me tiedetään kyllä. Juli, Huli, Jiji. Ihanaa joulua just sulle, sydämellä porilainen. Jouluporo VPK:lta sanoo hei, good jul. Älä syö liikaa kinkkua tai muutakaan. Joulu ei ole ahmimista, vaan rauhaa, iloa ja valoa. Terkkui kaikille kummeliin. Ootte hauskoja. VPK:n jouluporon tervehdys. Joulu on kuin villalanka, mutta pehmeää kutittaa. Mm. Se on. Hyvää joulua Loukolle, Sannille ja Mirvalle. Ainoa pyyntöni on, että maailmaan tulisi rauha. Sydämellisin terveisin Jalo. Tuen sulle. Tähän on kinkusiaan porkkalaa. Kai tämä on kaikille okei. Okay. PS. Toivottavasti metsästyskaverini ei näe tätä. Ystävällisin terveisin Jarmo Kaskinen. Kiitos Jarmo. Jarmo. Ja tässä on viimeinen. Timpalle rentouttavaa joulua. Toivoo susijengi. Au! No, yes. Siinä olikin meidän tervehdykset nyt sitten. Niin, ja se tarkoittaa myös sitä, että meidän Kaupunki TV:n jouluspesiaali on about tulossa päätökseensä. Ehkä ihan hyvä vaan. Se on loppu nyt. Joo, hei,
menkää kotiin ja syökää paljon jouluherkkuja ja levätkää, rentoutukkaa ja palataan keväällä sit uusin kujeen, eiks vaan? Ja vähän paremmin show. Hei, kiitos ja moi moi! Moi moi! Anteeksi, mä olen sun. En mä tiedä, mitä soita. Bam-badam-badam-badam. Joulu, joulu, joulu. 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 Joulu, joulu, jo